Moikka kaikille! Tällä videolla näytän 15 erilaista kampausta, jotka sopivat monenlaisiin arkisiin ja ehkä hieman juhlavampiinkin tapahtumiin. Letit ovat helppoja ja nopeita tehdä, joten ne sopivat erityisen hyvin arkeen, kuten kouluun ja töihin. Tällä videolla on 15 erilaista kampausta, joista osaan näitä tässä. Toivottavasti jokaiseen tyyliin löytyy jotain. Aloitan ponnarikampauksella ja sitä varten teen keskijakauksen, joka alkaa edestä ja päättyy pään päälle. Sen jälkeen teen karvat jakaukset keskijakauksen molemmille puolille. Laita tässä vaiheessa loput hiukset kiinni taakse. Ja sitten aloitan letittämisen. Ennen letittämistä suihkutan hieman vettä hiuksiin, jotta letittäminen on helpompaa. Letitän hollantilaista lettiä, lisäten kuitenkin hiuksia vain toiselta puolelta lettiä. Tätä kutsutaan puolihollantilaiseksi. Eli joka kerta kun liikutan letin vasemmanpuoleista osiota, lisään hiuksia vasemmanpuoleisen osion, jonka juuri siirsin keskelle. Oikealta puolelta en lisää hiuksia. Näin letti tulee jakauksen oikeanpuoleiseen reunaan. Ja tässä tapauksessa, kun jakaus on karva, niin myös letistä tulee mahdollisimman karva. Halutessaan letin voi myös letittää tavallisena hollantilaisena. Eli oikea alakautta keskelle, vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Oikea ali, vasen ali, lisää hiuksia. Oikea ali, vasen ali ja lisää hiuksia. Jatka näin, kunnes olet letittänyt koko osion. Kun olet lisännyt kaikki hiukset lettiin, jatka letittämistä, kunnes letti yltää ponnariin. Tai kuten itse ajattelin tehdä niin, että jätän nämä letit auki, niin letitän hiusten loppuun asti. Sitten teen ihan saman toiselle puolelle, paitsi että tämä letti tehdään peilikuvana suhteessa edelliseen. Eli tällä kertaa lisään hiuksia oikealta puolelta lettiä, jolloin letti tulee tietenkin taas sen kaarvan jakauksen lähelle. Eli sama, mutta peilikuvana. Laita sitten loput hiukset ponnarille. Halutessasi voit laittaa myös letit ponnarille, jolloin kampauksesta tulisi about tämän näköinen. Tämäkin on oikein kiva versio, mutta tällä kertaa haluan jättää letit auki, joten teen niin. Ja tältä valmis kampaus näyttää. Seuraavaksi teen klassisen ranskalaisen hiuspantaletin, jolloin teen sivujakauksen ja sen jälkeen sivujakauksesta suorakaiteen muotoisen osion sivulle. Otan alusta 3 osiota ja alan letittämään niillä tuoden hiuksia sivulta yläkautta keskelle. Lisäten hiuksia samalla molemmilta puolilta. Eli oikea yläkautta keskelle, lisää hiuksia. Vasen yläkautta keskelle, lisää hiuksia.
oikea yli, lisää hiuksia. Vasen yli, lisää hiuksia. Ja jatka tosiaan tällä tavalla, kunnes olet letittänyt koko osion lettiin. Jos haluat jättää kuitenkin joitakin hiuksia auki, vähän kuten kasvoja kehystämään, niin se kannattaa tehdä jo letityksen aikana. Kuten nyt saatat huomata, niin jätän osan hiuksista edestä letittämättä ja ne saavatkin jäädä auki. Kun letti on valmis, ota pään takaa pieni osio hiuksia ja solmi kumilenkillä tämä hiusosio ja letti yhteen, jolloin letti pysyy pään takana myös aktiivisemmassa menossa. Ja tältä valmis kampoa sitten näyttää. Ota edestä osio hiuksia. Jaa tämä osio kolmeen osaan. Aloita letittämään hollantilaista lettiä. Vie hiuksia joka kerta sivulta alakautta keskelle. Lisää hiuksia letin molemmilta puolilta. Vie vasen osio ali, lisää hiuksia. Oikea osio ali, lisää hiuksia. Vasen osio ali, lisää hiuksia. Jos haluat jättää joitakin hiuksia auki, kannattaa ne hiukset laittaa sivuun lettiä tehdessä. Jatka sitten letittämistä. Vie oikea osio ali ja lisää hiuksia. Vasen osio ali. Ja lisää hiuksia. Oikea osio ali. Lisää hiuksia. Levitä lettiä saadaksesi siitä suuremman. Vedä hiusosion sivua ulos letistä, jolloin osio näyttää suuremmalta. Jätä myös tällä kertaa osion keskus koskemattomaksi, jolloin letti pysyy napakkana ja se kestää käyttöä paremmin. Jatka letittämistä näin, kunnes letti on niin pitkä, että se ylttää siihen kohtaan päätäsi, johon haluat ponnarin tulevan. Kun letti on sopivan mittainen, letitä vielä muutaman osion verran ja sido letti sitten kumilenksulla. Halutessasi voit vielä jälkikäteen levittää lettiä lisää. Harjaa sitten kaikki hiuksesi ponnarille. Seuraavaksi teen ponnarin hiuksista kierteen, joka peittää hiuslenkin. Työnnä hiuslassa ponnarista läpi. Ota pieni osio hiuksia ja kierrä se ponnarin ympäri. Vedä hiusosio sitten hiuslasson läpi ja vedä lasso ponnarista. Tämän jälkeen teen vielä pienen letin ponnariin. Ota osio hiuksia ja jaa se kolmeen osaan. Aloita letittämään tavallista kolmiosaista lettiä. Voit tuoda hiuksia letin keskelle yhtä hyvin ala- tai yläkautta. Letitettyäsi muutaman osion verran, levitä lettiä, jos haluat siitä hieman suuremman. Jatka letittämistä, kunnes letti on haluamasi mittainen. Tältä kolmas kampaus näyttää valmiina.
Tämän kampauksen tekemiseen kuluu hieman yli 5 minuuttia. Aloita tekemällä keskijakaus, joka kulkee otsalta pään takaosaan niskaan asti. Seuraavaksi alan työstämään toista puolta ja ensin suihkutan vähän vettä hiuksiin. Sen jälkeen ota pieni osio hiuksia edestä ja tämä osio 3 osaan. Sen jälkeen ala letittämään tuomalla osioita vuorotellen sivuilta alakautta keskelle. Eli oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia oikealta puolelta. Sitten vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia. Vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle, lisää hiuksia. Vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia vasemmalta puolelta. Jotta saisit letissä tiukan, on hyvä huomioida muutamia asioita. Tässä joitakin, joiden oivaltamisesta itse olen hyötynyt. Ensimmäinen vinkki on se, että suorista hiusosio aina ennen osion liikuttamista. Eli seuraavaksi kun liikutan oikeaa osiota, on hyvä kiristää se ennen kuin liikutat sitä, jolloin letti pysyy varmasti tiukkana. Toinen vinkki on, että kun lisäät hiuksia, lisää hiusosiot suoraan letin sisään. Eli kuten tässä tapauksessa lisään hiuksia oikealta puolelta, niin osio, johon lisään, on jo keskellä. Ja heti seuraava vaihe on, että liikutan toisen puolen osion alle, jolloin tämä osio, johon juuri lisättiin hiuksia, onkin jo letin toisella laidalla, jolloin lisätyt hiukset kiristyvät sisälle tiukemmin. Kolmas vinkki on, tarkkaile mistä ja kuinka paljon lisäät hiuksia. Eli kun pyrit tekemään hollantilaisen letin, joka kulkee jakauksen keskellä, sinun tulisi kuvitella jakauksen keskelle linja, jota pitkin letti kulkee. Kuviteltu linja näyttäisi siis tältä. Kun taas emme halua letin kulkevan näin, emmekä myöskään näin, jolloin lettiin tulisi lisätä hiuksia yhtä paljon molemmilta puolilta lettiä siten, että kuviteltu linja jakaa lisäysosiot kahtia niin, että vasemmalta lisätessäsi ota hiuksia vain linjan vasemmalta puolelta. Ja taas, kun lisäät hiuksia oikealta puolelta, ota hiuksia letin sisään vain letin oikealta puolelta. Ja taas vasemmalla puolella lisää hiuksia vain vasemmalta puolelta linjaa ja oikealla puolella puolestaan vain linjan oikealta puolelta. Lisättävien hiuksien määrän suhteen puolestaan hyvä vinkki on se, että älä lisää yhteen osioon enempää hiuksia kuin mitä sinulla kädessäsi jo ennästään on. Eli osion koko voi korkeintaan tuplaantua. Näin letti kasvaa hiljalleen, jolloin muoto pysyy tiukkana. Jos taas lettiin lisää liian nopeasti, liian paljon hiuksia, letistä tulee löysä joka tapauksessa riippumatta siitä, miten tiukasti pidät osioita kädessäsi, koska letin paksuus ei kerta kaikkiaan riitä etenemään päämyöntäisesti niin nopeasti, että se vielä pysyisi kaikesta huolimatta tiukkana. Seuraavaksi samanlainen letti tehdään myös toiselle puolelle. Aloitan taas kostuttamalla hiuksia. Sen jälkeen otan edestä pienen osion, jonka jaan vielä 3 osaan. Pidä huoli, että osiot ovat yhtä suuria aloittaessasi. Sitten alan tuomaan osioita sivulta
alakautta keskelle vuorotellen molemmilta puolilta ja lisään hiuksia myös molemmilta puolilta lettiä. Seuraavaksi tehdään ranskalainen letti sivunutturaan. Alkuun tarvitset sivujakauksen, josta aloittaa. Ota sitten 3 osiota hiuksia ja ala liikuttamaan osioita sivulta yläkautta keskelle. Lisää hiuksia letin molemmilta puolilta. Eli oikea yli, lisää hiuksia. Vasen yli, lisää hiuksia. Oikea yli, lisää hiuksia. Ja jatka näin, kunnes letti ylttää siihen kohtaan, johon haluat nutturan. Jos haluat jättää joitakin hiuksia ulos letistä, se kannattaa tehdä jo letityksen aikana. Kun letti on tarpeeksi pitkä, kiinnitä se yhdessä muiden hiusten kanssa ponnarille. Sen jälkeen teen nutturan. Käännän hiukset tavallaan ylöspäin ja sitten teen nutturan pohjalle lenkin ponnaria käyttäen. Sen jälkeen otan yksi osio kerrallaan ja teen jonkinnäköisen hiuslenkin ensimmäisen päälle, hyödyntäen sitä samaa ponnaria, jolla tein tuon ensimmäisenkin lenkin. Eli ota osio ja työnnä hius lenkistä läpi. Lopuksi muotoile nuttura ja kiinnitä pinneillä, jos tarvitsee. Ja täältä näyttää valmis ranskalainen letti sivunutturaan. Aloita tekemällä jakaukset lettejä varten. Aluksi tarvitset hiuspantaa muistuttavan osion pään etupuolelta. Laita loput hiuksista taakse kiinni, joten ne eivät ole tiellä. Seuraavaksi teen keskelle vinon jakauksen, joka jakaa tämän hiusosion noin 2 yhtä suureen osioon. Tältä jakausten tulisi näyttää. Avaa seuraavaksi toinen osioista ja kastele hiusosio vedellä. Näin saat hiuksiin enemmän pitoa ja se on helpompi letittää. Ota sitten pieni osio ja jaa osio 3 yhtä suureen osaan. Aloita letittämään hollantilaista lettiä tuomalla jokainen hiusosio sivulta alakautta keskelle. Tässä letissä lisätään hiuksia vain toiselta puolelta lettiä. Joten vie oikea osio alakautta keskelle. Samoin vasen alakautta keskelle. Lisää sitten hiuksia vasemmalta puolelta. Oikea alakautta keskelle, vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Siirrä oikea keskelle, vasen keskelle, lisää hiuksia. Oikea keskelle, vasen keskelle, lisää hiuksia.
Vältä lisäämästä hiuksia liian paljon yhdellä kerralla. Hyvä sääntö on, ettei osion kannata lisätä hiuksia enempää yhdellä kertaa kuin mitä siinä valmiiksi jo on. Ole myös huolellinen, kun lisäät hiuksia, vedä hiusosio koko jakauksen matkalta lettiin saakka, jolloin letin oikeaan laitaan ei jää pientä suikaletta, joka jää letittämättä. Jatka hiusten lisäämistä lettiin, kunnes koko osio on letitetty. Jatka sitten letittämistä ilman lisäyksiä, kunnes letti ylttää pääsi taakse. Letit sidotaan lopuksi pään takana yhteen. Kostuta seuraavaksi toinen hiusosio. Ota sitten taas pieni osio hiuksia, jaa osio kolmeen yhtä suureen osaan ja aloita letittämään samoin kuin viimeksikin. Vie oikea osio ali, lisää hiuksia. Vasen ali, oikea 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 ali, lisää hiuksia. Jatka letittämistä näin, kunnes sinulla on kaksi yhtä pitkää lettiä. Lopuksi ota pieni kumilenksu ja sido molemmat letit yhteen pääsi takana. Sitten vain lopuksi avaat hiukset. Ja kampaus on valmis. Tämän kampauksen tekemiseen reaaliajassa menee noin 5-7 minuuttia. Seuraavaksi teen kaksi nutturaa. Alkuun tarvitset jonkinmoisen osion pään päältä. Jaa tämä osio kahtia, jotta letittäminen on helpompaa. Ota ensin yksi osio molemmilta puolilta jakausta ja laita nämä ristiin. Jätä sitten se osio, jonka otit ensin sivuun ja ota siltä puolelta, josta aloitit, uusi osio. Tuo tämä osio edellisen osion yli ja jätä aiempi osio pois. Ota sitten toiselta puolelta uusi osio, tuo tämä vanhan osion yli ja jätä vanha sivuun. Ota taas uusi osio toiselta puolelta, vie se vanhan yli ja jätä vanha osio sen jälkeen sivuun. Eli tavallaan sinulla on tätä lettiä tehdessä vain yksi osio kädessäsi. Oikeastaan tämä ei edes ole letti, vaan tämä on vaan punonta, jotta keskijakaus ei näy. Aina otettuasi uuden osion ja vietyäsi sen edellisen yli, jätä vanha osio pois. Ja sen jälkeen taas ota toiselta puolelta uusi osio, vie se yli ja jätä vanha pois. Sen jälkeen laita kaikki hiukset kahdelle ponnarille ja teen köysilettiä. Tätä tehdessä kierrän hiusosiota vasemmalle ja pyöritän osioita toistensa ympäri oikealle. Ja tehtyäni tätä lettiä hieman levitän osioita reilusti, jotta saan mahdollisimman muhkean näköisen nutturan pyöritettyä tästä letistä. Pyöritä sitten letti ponnarin ympäri ja kiinnitä pinneillä. Tämän jälkeen teen saman vielä toiselle puolelle, eli kieputa vasemmalle, pyöritä oikealle. Sitten levitä lettiä. Letin ei tarvitse näyttää siistiltä, kunhan se on iso.
tai jos haluat pienen nutturan, niin silloin letin ei tarvitse olla iso. Sen jälkeen kieputa letti ponnarin ympäri ja kiinnitä. Ja tältä valmis kampaus näyttää. Myös seuraava kampaus aloitetaan jakauksien teolla. Tee keskijakaus edestä noin pääsi korkeimpaan kohtaan saakka. Sen jälkeen jaa samankokoiset osiot keskijakauksen molemmilta puolilta. Laita loput hiuksista pään taakse kiinni, jotta eivät ne ole tielläsi. Muistathan, ettei jakausten tarvitse olla täydellisiä ensimmäisellä vedolla. Voit korjata jakausta niin monta kertaa kuin sinun tarvitsee. Tältä tähän kampaukseen tarvittavat jakaukset näyttävät. Avaa sitten toinen osio. Kastele taas osiota hieman saadaksesi siistimmän letin. Ota pieni osio hiuksia ja jaa osio kahtia. Seuraavaksi teen köysiletin, eli kieputa toista osiota vasemmalle ja vie osioita toistensa ympäri oikealle. Lisää hiuksia alapuolella olevaan osioon. Kieputa alempaa osioa vasemmalle. Kierrätä sitten osioita toistensa ympäri oikealle, jolloin toisesta osiosta tulee alempi osio, johon lisää taas hiuksia. Kieputa tätä osioa vasemmalle ja vie osiot ristiin oikealle. Lisää taas hiuksia alempaan osioon. Kieputa tätä osioa vasemmalle ja vie osiot sen jälkeen ristiin oikealle. Lisää hiuksia alempaan osioon. Kieputa vasemmalle, vie ristiin oikealle. Lisää hiuksia alempaan osioon. Kieputa osioa vasemmalle ja vie osiot ristiin toistensa yli oikealle. Lisää taas hiuksia alempaan osioon. Kieputa vasemmalle ja vie ristiin oikealle. Jatka näin, kunnes olet letittänyt koko osion tähän lettiin. Itse jatkan letittämistä hieman vielä viimeisten lisäysten jälkeen, jotta letti on helpompi sitoa nutturaan. Harjaa seuraavaksi toinen puoli hiuksista ja aloita tekemään samanlaista lettiä toiselle puolelle. Ota pieni hiusosio ja jaa se kahtia. Kieputa toista osiota oikealle. Lisää hiuksia alapuolella olevaan osioon. Ja vie sitten osiot toistensa yli vasemmalle. Lisää hiuksia alempaan osioon. Kieputa oikealle ja vie osiot ristiin vasemmalle. Lisää hiuksia. Kieputa oikealle ja vie osiot ristiin vasemmalle. Lisää hiuksia. Kieputa oikealle ja vie osiot ristiin vasemmalle. Tämä letti tehdään siis aivan samalla tavalla kuin ensimmäinenkin, mutta peilikuvana. Jatka letittämistä näin, kunnes olet lisännyt koko hiusosion tähän samaan lettiin. Seuraavaksi otan molemmat letit ja hieman hiuksia pään takaa. Sitten otan kumilenkin ja sidon ne pienelle ponnarille siihen kohtaan, johon haluan nutturan tulevan. Jaa ponnari kahteen osaan ja aloita tekemään taas köysilettiä. Kieputa vasenta osioa vasemmalle ja vie osiot ristiin oikealle. Kieputa vasemmalle, vie ristiin oikealle. Kieputa vasemmalle, vie ristiin oikealle. Saadaksesi nutturasta suuremman, voit levittää lettiä vetämällä osion laidasta hiuksia ulos letistä. Älä vedä kuitenkaan koko osiota letistä ulos, silloin letistä tulee löysä ja se purkautuu helpommin. Kun vedät vain osion reunaa ulospäin, letin sisusta jää kuitenkin napakaksi ja tiukaksi, jolloin se kestää käyttöä paremmin. Seuraavaksi pyöritän letin ponnarin ympäri. Kiinnitä letti haluamaasi muotoon pinneillä.
tältä valmis kampaus näyttää. Tämän kampauksen tekemiseen menee noin 7-8 minuuttia. Seuraavaksi teen ponnarekampauksen, jossa osa hiuksista jää myös auki. Ensin teen keskijakauksen, lisään hiuksiin hieman vettä ja sen jälkeen teen vielä toisen jakauksen alapuolelle niin, että saan pään toiselle laidalle suorakaiteen muotoisen osion. Ota sitten 3 osiota edestä ja ala letittämään hollantilaista lettiä. Hollantilaisessa letissä hiusosioita tuodaan sivulta alakautta keskelle ja hiuksia lisätään letin molemmilta puolilta. Eli oikea ali lisää hiuksia. Vasen ali lisää hiuksia. Oikea ali lisää hiuksia. Vasen ali lisää hiuksia. Ja jatka näin, kunnes olet letittänyt koko osion. Seuraavaksi toistan ihan samaan toiselle puolelle, eli taas teen jakauksen edellisen alapuolelle niin, että saan suorakaiteen muotoisen osion. Otan 3 hiussuortuvaa edestä ja alan letittämään hollantilaista lettiä tuoden osioita sivuilta alakautta keskelle ja lisäten samaan aikaan hiuksia koko ajan letin molemmilta puolilta. Kun molemmat letit ovat valmiita, otan letit ja hieman hiuksia takaosasta ja solmin ne ponnarille. Tämän jälkeen vielä otan lettien päistä kumilenkit pois ja sitten kampaus onkin valmis. Kaarevan jakauksen ja sen jälkeen teen jakauksen päälle pienen zigzag-kuvion, jolloin jakausraja ei tule näkymään lopputuloksessa. Seuraavaksi alan tekemään lettiä, mutta sitä en kuitenkin jätän hieman hiuksia ulos letistä. Halutessasi voit myös skipata tämän osion. Sitten otan edestä osion hiuksia ja jaan osion 3 yhtä suureen osioon. Sitten aloitan viemään osioita sivulta yläkautta keskelle ja samaan aikaan lisään hiuksia molemmilta puolilta lettiä. Eli vasen yli lisää hiuksia. Oikea yli lisää hiuksia. Vasen yli lisää hiuksia. Oikea yli. Lisää hiuksia. Vasen yli. Lisää hiuksia. Jatka näin, kunnes letti ylettää siihen kohtaan, johon haluat ponnarin. Seuraavaksi kasaan kaikki hiukset samaan kohtaan, samoin letin.
Sen jälkeen sidon hiukset yhteen ponnarilla. Tässä vielä hieman levitän lettiä saadakseni hieman sotkuisemman vaikutelman. Avaan letin lopun, joka jää ponnarin toiselle puolelle, ja sitten vielä peitän ponnarin hiusosiolla, jonka pyöräytän pari kertaa ponnarin ympäri ja vedän sitten ponnarista läpi. Tältä valmis kampaus näyttää. Seuraavaksi näytän, miten saa tehtyä kahdeksikkoletin ja pikkunutturan, jossa osa hiuksista jää auki. Aloitan kampauksen tekemällä keskijakauksen ja sen jälkeen kolmion muotoiset jakaukset keskijakauksen molemmille puolille, jolloin saan tehtyä helposti kolmion muotoisen jakauksen keskelle päätä. Kastelen hiuksia ennen letittämisen aloittamista ja sitten otan kaksi osiota edestä. Ja sen jälkeen poimin näiden kahden osion takaa pienemmän osion. Tämän jälkeen alan kieputtamaan pienintä osiota näiden kahden muiden ympäri muodostaen kahdeksikon muotoista kuviota tällä pienemmällä osiolla näiden kahden suuremman ympäri. Ja muutaman kerran tämän tehtyäni alan lisäämään hiuksia juurikin tähän pienimpään osioon, jota liikutan suurempien osioiden ympäri. Eli joka kerta, kun tulet laitaan pienen osion kanssa, käänny takaisinpäin ja lisää hiuksia. Nosta taas pieni osio ylös ja käännä takaisin sinne suuntaan, josta juuri äsken tulit, alaspäin. Ja lisää hiuksia. Nosta ylös ja käännä takaisinpäin. Lisää hiuksia. Nosta pieni osio ylös. Käännä takaisinpäin. Ja lisää hiuksia. Huomaathan, että tämä osio, joka alkuun oli se pienin osio, ei pian enää olekaan osioista pienin, vaan kasvaa helposti ja varsin aikaisessa vaiheessa jo niin noista kolmesta osiosta kaikista suurimmaksi. Joten loppupeleissä sinulla onkin kaksi pienempää osiota ja yksi isompi, jota kieputat näiden kahden pienemmän osion ympäri. Kun letti on sopivan mittainen, sido se ja hieman muita hiuksia taakse ponnarille, jonka jälkeen teen pienen nutturan pään päälle. Ensin teen lenkin ponnaria käyttäen ja sitten otan osio kerrallaan ja teen näistä osioista pienempiä lenkkejä, jotka työnnän tavallaan sen ponnarin läpi niin, että siitä tulee nuttura. Ja tältä valmis kampaus näyttää. Seuraava lettikampaus alkaa ottamalla molemmilta puolilta päätä hieman hiuksia ja sitomalla ne pienellä kumilenksulla pään taakse yhteen. Tämän jälkeen kiepautan hiusosion näin ja sen jälkeen levitän hieman hiusta molemmilta puolilta. Seuraavaksi jaan jäljelle jäävät hiusosiot kahtia. Ja otan toisesta hiusosiosta noin puolet, jotka jaan kolmeen yhtä suureen osaan. Tämän jälkeen alan letittämään tavallista kolmiosaista lettiä. Letin aikana lisään myös loput hiukset tähän lettiin. Halutessasi voit myös aloittaa siten, että otat kaikki sen puolen hiukset samalla kertaa lettiin mukaan, mutta tällöin letti alkaa hieman alempaa, joten kampauksesta ei tule ehkä
ihan niin sulava, mutta se toimii varsin hyvin myös siten. Jatkan letin hiusten loppuun asti ja levitän hiusosioita molemmilta puolilta, jotta letistä tulee hieman isomman näköinen. Seuraavaksi teen saman vielä toiselle puolelle, eli otan noin puolet hiuksista, jaan ne kolmeen osaan ja alan letittämään kolmiosaista lettiä. Samalla lisään loput hiukset lettiin. Ja lisättyäni kaikki hiukset lettiin, jatkan letittämistä, kunnes molemmat letit ovat saman mittaisia. Seuraavaksi kiinnitän nämä kaksi lettiä yhteen hiuspinnejä käyttäen, jotta ne näyttäisivät kuin ne olisivat yksi letti. Lopuksi vielä sidon letit yhteen samalla kumilenkillä. Ja tältä valmis lopputulos näyttää. Seuraavaksi tehdään hollantilainen letti nutturaan. Alkuun tarvitset suorakaiteen muotoisen osion pään keskeltä. Ota sitten kolme osiota pään etuosasta ja ala letittämään hollantilaista lettiä tuoden osioita sivukautta keskelle ja lisäten hiuksia samaan aikaan letin molemmilta puolilta. Eli vasen ala kautta keskelle lisää hiuksia, oikea ala kautta keskelle lisää hiuksia. Vasen ala kautta keskelle lisää hiuksia. Ja oikea ala kautta keskelle lisää hiuksia. Jatka näin, kunnes olet letittänyt koko osion letin sisälle. Kun olen saanut letin loppuun asti, levitän vielä lettiä, jotta saan siitä isomman näköisen. Tämä onnistuu helposti, kun vain puristaa osion reunasta ja sitten vetää sitä varovaisesti ulospäin. Kun letti on levitetty, laita kaikki hiukset letti mukaan lukien ponnarille ja seuraavaksi teen nutturan. Alkuun jätän noin neljäs osan hiuksista sivuun ja sitten teen ponnaria käyttäen hiuksista jonkinnäköisen lenkin. Sitten otan osio kerrallaan ja kiepautan osion ponnarin sisälle hyödyntäen tuota samaa lenkkiä, jonka tein aiemmin nutturan pohjaksi. Kun kaikki hiukset ovat nutturan sisällä, ota sivuun jätetty neljännes ja tee köysiletti. Kieputa hiusosiota vasemmalle ja pyöritä osioita toistensa ympäri oikealle. Tällöin letti pysyy kasassa vielä senkin jälkeen, kun päästät letin päistä irti. Levitä lettiä saadaksesi lisää näyttävyyttä. Ja kun letti on valmis, kiinnitä se kumilenkillä ja kiepauta se nutturan ympärille. Sen jälkeen kiinnitä letti paikalleen pinneillä. Ja tältä valmis kampaus näyttää.
Seuraava kampaus aloitetaan edestä ottamalla taas 3 yhtä suurta osiota hiuksia. Tällä kertaa alan letittämään tuoden hiuksia sivulta alakautta keskelle. Alussa lisään hiuksia letin molemmilta puolilta. Eli oikea alakautta keskelle lisää hiuksia. Vasen alakautta keskelle lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle lisää hiuksia. Ja vasen alakautta keskelle lisää hiuksia. Näillä paikoilla lopetan kuitenkin lisäämästä hiuksia vasemmalta puolelta, jolloin hiuksia jää hieman enemmän auki, mutta letti jatkuu edelleen päänmyötäisenä taaksepäin. Lisättyäni muutaman kerran vielä oikealta puolelta lettiä, lopetan lisäämisen kokonaan ja jatkan letin hiusten loppuun asti. Voit kuitenkin itse valita sinulle sopivan pituuden. Letistä saa myös vielä hieman näyttävämmän, jos levität letin reunat, jotta letti näyttää vähän isommalta. Ja tältä valmis kampaus näyttää. Seuraavan kampauksen yläosio luodaan käyttämällä vain yhtä hiusosiota, joten ota yksi osio hiuksia, kierrä sitä taaksepäin, lisää hiuksia ja kierrä taas. Lisää hiuksia ja kierrä tämän jälkeen hiusosiota taas taaksepäin. Jatka näin, kunnes olet lisännyt kaikki hiukset tähän lettiin. Halutessasi voit jättää myös tästä kampauksesta hieman hiuksia auki. Lopuksi sidon letin kiinni pienellä kumilenkillä. Seuraavaksi toistan saman toiselle puolelle. Kierrä, lisää hiuksia, kierrä. Lisää hiuksia. Kierrä. Lisää hiuksia. Ja kierrä taas lettiä. Jos haluat letistä tiukemman, sinun tulee vain kiertää lettiä hieman enemmän. Jos taas haluat löysemmän vaikutelman, se onnistuu helposti, kun vain vähennät kiertämistä lisäysten välillä. Tämän jälkeen teen lettien loppuun köysiletin, johon tarvitsee 2 osiota. Letti-osiota kierretään vasemmalle ja sen jälkeen osiot tuodaan ristiin oikealle. Kierrä vasemmalle, tuo ristiin oikealle. Kierrä vasemmalle, tuo ristiin oikealle. Lettiä levittämällä kampaukseen saa lisää näyttävyyttä. Toista samaa vielä toiselle puolelle. Kierrä osiota ja laita ristiin oikealle. Ja tältä valmis kampaus näyttää.